No se on moro, Vellu täällä. Ajattelin tässä tehdä kylmäsavulohta ja ekoja kertoja ja tuolta kellarin uumenista klitsusta niin kaivelin vanhoja varaosia tähän ja sitten lahjaksi sain tuommoisen generaattorin, savustusgeneraattorin, niin nyt vähän testaillaan. Tuossa on lohet valmiina kuivattuina ja kraavattuina ja lähdetään vähän kokeilemaan, että saa siinä pyöriä sitten vuorokauden nyt ainakin savustella rauhassa. Ne on aika isoja nimittäin nuo lohet. Mutta mä näytän kummonen siitä tuli. Elikkä tämmönen sydämi, eli toi on ihan puulodju, vähän aukkoja sinne, hengitysaukkoja ja siellä on genu. Ja ulos tää pitää viedä, että siinä on se lämpötila aika tärkeä sitten, että sitä voisi vähän seurailla tuolla remote control mittarilla tossa sitten, ettei se mene sinne yli 20 kauheasti. Että tämähän nyt ei onnistu sitten niin kuin kesäkuumalla kovin hyvin, että jääkaappejahan ne näissä käyttää. Mutta katsotaan millaista tulee, pannaan flekkikset tulee, niin saadaan lohta jouluksi. Se on moro.